mulla oli viimeinen, mitä puhuttu, niin oli original bass, niin niitä ilmaa tuli tästä. Ja voi kaikkia vilippujen pohjakuvia ja kaikkia tuolla tähän kertaan. Yhdessä pelit on 7 vuotta ja mutta tuntuu se tossa yllättävästi tossa kaupungissa. Jos lähtee, niin matkalaukku sopii tonne. On se hieno. Joo, sieltä kaupunkin tommonen tavaraliitto. Joo, sieltä on tämän tavaraliitto. Niin, laittaa terveisiä. Siellä se on kaikki ne 10 hevosvoimaa. 9,7 vai ei voi kertaa. Tuolla kuuma tuolla kapiissa. Ei se ole omalla tiellä. Niin, se on uskova mennyt. Sama vika vähän kuin mopoautolla, kunnianhoitaan perustiin tällä kohdalla. Mopoautot ajaa nyt yksi pyörä ilmassa.